Ja yritys on Retkeilemys Oy ja ollaan nyt sitten tänä vuonna täällä erämessuilla ensimmäistä kertaa. Mun nimi on Mirka Pärssinen ja Mä oon Tomi Pärssinen. Ja mä toimin tässä yrityksessä erä- ja luonto-oppaana. Ja mä vastaan sitten meidän verkkokaupan tuotteistuksesta. No kaikkein eniten meillä myydään kyllä makuupusseja, että se on ihan semmonen ykköstuote ollut meillä. Me ollaan erikoistuttu siis tämmöisiin matalan kynnyksen retkiin. Eli tarjotaan matalan kynnyksen päiväretkiä ja matalan kynnyksen vaelluksia. Ja sitten myös on itse asiassa erityisryhmille myös tarjontaa. No kyllä se päätavoite on, että tullaan enemmän tutuksi ihmisille ja vähän täällä, mitä kaikkea meitä löytää sitten tästä talosta. No kyllä me halutaan semmoinen tietenkin lähemmäs luontoa. Ja sillä että tähän on kiva ja mukava rento tulla. Ei voi tulla juttelemaan ja kyselemään. Sovituskoppi meillä on sitä varten, että pääsee kokeilemaan tuotteet ennen kuin tekee ostopäätöksen, että on varmasti oikeita ja sopivan kokoisia vaatteita. Joo, me ollaan tosiaan tuotu nyt sitten osa tuotteista tänne näytille, mitä pystyy saman tien ostamaan. Ja toki näitä tarjouksia on myös sitten siellä verkossa. Samat tarjoukset löytyy verkkokaupan puolelta koko messujen ajan. Kyllä me aiotaan, että meillä on täällä ihan huipputarjouksia. Esimerkiksi on Marmotin Angel Fire untuva makuupussi naisille 179 €. Ja sitten täällä on erinäinen määrä kuoritakkeja ja housuja tosi edullisesti. Niin, eli tänään on tarkoitus nyt sitten laittaa suurin osa tavaroista esille ja huomiseksi jää enää sitten semmoinen ehkä pikku fiksailu, että miten saadaan niin kuin näyttävä ja houkutteleva tästä osastosta. Just näin. No mun mielestä ainakin tosi hyvät fiilikset, että kävijöitä on riittänyt ja on saatu niinku jutella ihmisten kanssa ja tehdä yritystä vähän tutummaksi, että onhan tää semmoista aitoa kohtaamista. Joo, mä oon ihan samoilla fiiliksillä, että on ollut tosi kivaa kyllä ja ihmiset on ollut tosi hyvällä mielellä täällä ja tosiaan niin retkielämys on saanut nyt paljon näkyvyyttä ja tästä on hyvä jatkaa. No kyllä tässä pääsee niin kuin lähelle asiakkaita, niin kyllä mä uskon, että tästä on sitten meille myös tulevaisuudessa yksi tapa toimia, että lähdetään katselemaan, että missä päin Suomea ollaan sitten seuraavan kerran. Joo, ehdottomasti mä oon samaa mieltä. No oli tää kyllä ihan mun mielestä niin kuin ihan menestys meidän yritykselle. Että. Kyllä tämä oli ja ennen kaikkea juurikin sit sen takia, että ihan yksin ei tarvinnut tätä tehdä, että on ollut apuja vähän muualtakin, eli Luova Kulta, joka järjesti meille kyllä ihan mielettömät mahdollisuudet ja tuolla netin puolessa sen näkyvyyden vielä todella hyvin. Kyllä. Ja suunnitteli käyntikortit, mitä on täällä jaettu kyllä kohta 150 kappaletta, että on ollut kyllä hienosti suunniteltua toimintaa. Ehdottomasti tulevaisuudessa joka ikinen tapahtuma, mitä meillä lähtee liikkeelle, niin ollaan tekemisissä Luova Kuun kanssa, että oli niin helppoa tehdä yhteistyötä, että sen takia tämä on varmaan sujunutkin kuin tanssi. Positiivisin mieli mun mielestä, että tosiaan vaikka 2 vuotta ollaan tässä kovasti yritetty tehdä tunnettuutta jo, tai kohta 2 vuotta, Joo, niin. niin nyt hyvillä fiiliksillä ottivat nyt meidät vastaan täällä.